Lääkärille on tarpeellista tulla silloin, kun selkäkipu häiritsee elämää liikaa, mutta silloin, jos puhutaan kirurgista ja selkäkivuista, niin tietysti silloin täytyy muistaa, että verrattuna selkäpotilaiden suureen määrään, niin aika harvoin tarvitaan kirurgia ja harvoin tarvitaan niin kuin leikkauksellista apua selkävaivojen hoidossa. Mutta silloin, kun kipu alkaa rajoittaa liikaa, pitkittyy, ei oikein tiedä mistä on kyse, niin silloin on aika ylipäätänsä lähteä selvittämään sitä lääkärille. Selkää yleisimmin vaivaavat sairaudet on sellaisia, jotka aiheuttaa hermopinteen. Nuoremmilla ihmisillä välilevytyrä ja sitten vanhemmilla ihmisillä tyypillisesti on selkäydinkanavan ahtauma, jotka aiheuttaa sen, että hermot jossain kohdassa tai joissain kohdissa selässä jää ahtaalle ja aiheuttaa alarajoihin säteileviä kipuja. Sitten on harvinaisempia tilanteita, joissa on joku selässä etenevä asentovirhe esimerkiksi, ja se on asia, joka usein joudutaan miettimään, tarvitaanko leikkaushoitoa. Ja jos tarvitaan, niin silloin puhutaan sitten isommasta selkäkirurgiasta, puhutaan selän luudutuskirurgiasta, joka on raskaampaa ja monimutkaisempaa kirurgiaa. Ylivoimaisesti tavallisin toimenpide on hermovapautus lannerangassa, ja sen idea on yksinkertaisesti vaan poistaa sieltä se kudos, joka hermoja painaa, ja katsoa, että hermot jää vapaaksi, jolloin yleensä se jalkoihin säteilevä kipu tai muu jalkaoireisto helpottuu. Sitten jos on tämmöinen isompi ongelma, esimerkiksi etenevä asentovirhe selässä, selkä on muuttumassa skolioottiseksi tai etukumaraksi, niin semmoisissa tilanteissa voi tulla sitten tarve siihen luudutusleikkaukseen, jossa selkä tuetaan ja pysäytetään se asentovirheen eteneminen. Yleisesti ottaen hermopinneleikkauksessa voi aina sanoa, että jos potilas on oikein valittu, niin siitä saa huomattavan avun ja elämänlaadun kohennuksen. Parhaassa tilanteessa kipu todella voi jäädä leikkauspöydälle, mutta se aina ei uskalla luvata sitä, mutta sen uskaltaa luvata, että suurin osa ihmisistä saa merkittävän avun vaivoihinsa. Hermovapautusleikkauksen jälkeen on aika suoraviivasta. Periaatteessa on, sanotaan nyt 6 viikkoa, 7 viikkoa sellaista aikaa, jolloin kuntoutuminen on lähinnä kävelyä, se on voimistelua sen mukaan, kun sairaalassa on ohjattu. Ja sen jälkeen, kun haava on arpeutunut, tukevoitunut, niin sen jälkeen pystyy yleensä lisäämään aktiviteetteja, tekemään enemmän. Ei ole varsinaisia rajoituksia sen ajan jälkeen. Luudutusleikkaus on isompi toimenpide ja siinä on paljon enemmän rajoituksia. Siinä rajoitukset kestää aina puoleen vuoteen saakka.